Tänne mä oon vittu halunnut saada. Tää voi olla riski kyllä mennä. Onks sä aina halunnut tänne? No tänne tää ihan sama kuin Flashpointissa mä repeen. Tää voi olla suoraan Flashpointista kopioitu. Delata. Mutta vaan vähän muutettu armaan sopivammaks. Miks ei nyt oo voinu vähän sit tekstuureja vaihtaa? Kaikki viholliset mitä nähdään tapetaan, nyt se on tehtävä. Okei. Okay. Vittu kaupunki. Oi vittu. Tuolla niitä on. Siellä mene liian lähelle seinää vielä. Onko tuli vapaa? Joo. Vai mä en näe ketään vielä? Mun vasemmalla mä olin näkevinä jotain liikettä hiukan, mutta mä en oo enää saanut tähtäimeen. Autoja. Älä keskity vielä niihin, keskity vielä siihen kaupunkiin. Siellä on yksi tommonen porttiauto. Mä hoitan sen kanakkivärimiehen sitä autosta. Hyvä. Sports car, missä? Tuo siis tommonen Bemari tuo kaupungin keskellä. 145 suunta. Tuo kaahaa vaikka siihen ketään. Se taisi kuolla. Se törmäs siihen seinään. Ei se oo kuollu. Peräänny. Se on kuollu. Miks et sä perääntynyt sitten? Mä olin jo perääntyneenä, mut se osu sitten jostain syystä muhu. Mä olin varmaan joku 2 metriä takana. Oi vittu! Ei sais kuolla makea. Millimetri. Ei varmaan sais... osu sun läpi muhu ja se vaan glitsas, no, että se ei oo. Joo, niin totta. Mä itseänsä käytin glitch kill modia. Glitch kill modi. Tää on tyhmät noin tekstuurit, noin oikeesti ihan low quality. Tyhmä kun ei näe ketään. Aika kaukaa ampuu meitä. Ja tuolla tulee tuolla aukeella alhaalla miehiä. Joo, tuolla nyt täällä. Onko kuollu? Sä herutit se. Kaikki kuoli. Yksi vielä. Mä sain se. Et en edes saanut, sä sait se. Jaa, mut ihan yhtä aikaa. Molemmat osuu varmaan. Tuleeko sieltä vielä sieltä samasta suunnasta? Eikö se tule tuota enemmän kaupungin suunnalta? Joko ne kyörit vähän oikeemmalta vissi. Joo. Tää on ihan Flashpoint-graffat oikeesti. Paitsi et aseet on hienompia. Juu, tää on enemmän Flashpointin näköinen tässä tehtäessä. Mitä tapahtuu? Mä kurkkaan sit, mä on yks. Kurkkaan, niin se ampuu. Seisset metru. Se on tuota suunta 100. 95, kato. Se on toi torni tossa, ehkä noin 200 metrin päässä. Siellä joku mukaan. Vesitorni, ei. Eikö toi vihreä torni, tähystystorni. Ja se osui muu. Se sama, joka ampui sut aiemmin. Mä yritin ampua sitä, mutta ohi ammui ja se ampui sitten muuta. Mut ei oo hätää, mä en yhtään tiedä missä on sun torni, mä en oo nähnyt sun sitä vielä kertaa. Sä oot olla siellä vuorella vissiin. Ei kun siis se on siinä, ei ja vuorella. Tässähän on monia tuollaisia vihreitä tornia tällä ympärillä. Joo, mä tein, tässä on niin surkea tää grafiikka. Ihan kun tää joku 320 kertaa 200 tää reso. Siis tollasia Flashpointista tuttuja nurtorneja. Ehkä me aina laitettiin snipereitä.
Miksi mä en näe? Mä tapun, mä tapun sen jo. Siis se oli suunnassa 50. Onks ne torneja? Tarkoitatko sä niitä, missä on siellä maalaustelineitä? No maalaustelineitä. Ne missä menee semmosia siltoja, mitä on muutenkin armassa jo. Mä en tiedä, mitä sä puhutteles. Mä en oo nähnyt vielä semmoista tornia. Voitko sä näyttää mistä? Siis siinä, että on samanlaisia, kun siinä helikopteribasissa oli, samanlaisia torneja. Bravo. Hetkinen. Jaa, niin niitä joo. Niin joo, niitä. Voi vittu, kun mut ammuttiin taas. Sori. Loppuko sulta nyt sitten ne health packit? Toivottavasti ei. On vielä. Mistähän se ammuttiin? Siis niitä on ihan kaikkialla siinä ympärillä. Me ollaan ihan mutissa täällä. Kannattaa pysytellä mahdollisimman, ettei mene niin näkyviin. Okei, minä en mene näkyviin sitten, mutta... Sä oot ihan seinän vieressä, niin se on kaikista turvattomin paikka. Se on vähän niinku, se on vähän niinku tota... Jos mä haluan ampua jotakuta, niin mun täytyy nähdä sen ensin. Se pitää just mennäkin silleen, että sä pikkuhiljaa lähestyt, ymmärräkö? Että sä katsot koko ajan kauas vaan, ja sit kun sä aina näet kaukana jonkun, mutta sitä kaukana olevaa... Niitä on lähellä niitä ne miehiä. Niin silloin sä et keskity muuta kuin kuulos silti. Koska ei ne tänne vittun taloon osaa tulla. Eikö sinne pitäis periaatteessa osata? Mut sittenhän me ollaan... Nettipelissä se on mun takkani, millä mä pysyn niin pitkään hengissä. Mä hivuttaudun. Tavallaan. Et mä keskityn kauas niin kauan, kunnes mä tylsisty. Tavallaan. Okei. Okay. Mä otan varman päälle, koska ei mulla enää varaa kuolla, kun ei sulla varmaan oo enää health packia jäljellä. Ei, ja tietysti kyllähän mä tiedän sen, että tässä varmaan joskus haluaisi eteenkin päin, mutta... Mä en näe niitä torneja missään. Siis ei sitä tornista enää mitään hätää, koska mä tapuin sinä jäi jo sieltä. Mutta olisi kiva nähdä, missä niitä edes on. Mä sanon, se on 50 oli se torni, mihin mä hoitelin. 50... Jaa, se on jonkin semmosessa suunnassa, että mä näen sinne. Missä niitä vihollisia... Täältä päin kuuluu laukauksia. Tuo jossain niitä. Niin ei oikein näy. Tossa jo... Nyt näkyy täällä. Täällä on vihollisia, mihin mä ammun. Oho, muu osu. Vaikka mä oon ihan keskellä sitä. Se on yllättävää. Mä en tainnut olla polvellani. Juu, ei se ollut, sä seisot ihan suorassa. Se ei osaa sanoa, että mä ja mä kämpläsin. Mä kyllä itekin kämpläsin vähän. Itse asiassa en mä näe ton aidan yli, jos en mä nouse. Se on siellä tiellä, jep. Hetkellistä lagitusta. Tuo on vitosti vihollisia. Missä? Se on toi... 180, 190. Joo, mä näen ne. Se on niin paljon niitä, että vaikeampi ampua ohi. Vittu, niitä on ehkä liikaa. Loppuks mä otan ammukset noitten takia? Ei kannata paljon haaskailla huolta. Mulla on vielä 11 lipasta kuitenkin, ettei mun hätä alkaa. Ehkä olette sieltä noin parisataa ammusta. Ei ne kaikki tietenkään ole täysiä enää tässä vaiheessa. Niitä on muuallakin tietysti, että... Mulla on itellä ihan siis, onko mulla 3 lipasta enää? Mä yritän ampua kans tolleen vähän niinku sääsnipuna, että... Tää on vaan vaikee tukea, että tää on jotenkin semmonen ase, että tää tärisee hirveen helposti. Se AK on jostain yhtä paljon vakaampi. Niin sekin perustuu. Osuu. 13 molemmilla. Nyt on epäonnen luku.
Tai tapahtuu hirvein. Varastaa kaupungista tulee luotia. Sitten kun saatais toi sporttiauto, toi valkoinen. Sitten taas joku tankki. Hei, tuolla on vihollisia ihan vitusti. Se ne spafnas just. Kokonainen ryhmä sinne keskelle kaupunkia spafnas. En usko. Ei sinne keskellä mitään spafnaa. No, näetkö montako fräkiä mä oon saanut jo? No ihan tuossa meidän eessä ne spafnas siihen. Ei ne spafnannut siihen, ne juokse siihen, jos tää on niin sokkeloinen tuo kaupunki, että se näyttää siis. Mä oon ihan varma, ettei tossa ainakaan spafnannut mitään. Ja mä oon vähän skeptisinen. Tonne spafnas kokonainen ryhmä. Haista vittu. Jos sä rupeet vittuulemaan mulla, niin... En mä vittuile. Mun mielestä se spafnas. Siis sä pelleilet, koska ei se nyt varmasti spafnannut tuon. En mä tarkoita, että se spafnas, mut... Siinä ilmestyi jostain hirveen ryhmällinen. Mä tein, miten se tota tuli? Miten tonnekin voi ilmestyä? Sehän näit, miten näin toi kaupunki on. Sehän sokkela on siellä muuria joka paikassa, niin sieltä voi yhtäkkiä niin, ilmestyä. Näetkö sä, mihin mä ammu? Tonne tuli kokonainen ryhmä. Jostain. Niin, mutta ei se spafnannut sinne. Se tuli sinne tuolta. No, se on ehkä väärin sanottu nyt tällä kertaa. Se on toi siviili, taitas olla. En tiedä. Onks tossa autossa vielä konekivääri, mies? Ei mun mielestä. Tai... Siinä on rengas paskana. Riippuu mistä autosta kuski. Puhutaan. Mikäs toi suunta? 120 suunnassa. Nyt ammutaan sieltä tukikohdasta. Siitä, niitä on vähän liikaa niitä. Siitä mä en tiedä. Tuolla on yksi, joo. Tällä kohdassa on niitä. Pitää kohta lähteä mulle etsiä ammuksia jostain. Aha. Se on paino. Suojataan vähän. Sitten mitä ilmestyi jostain? Mistä noita ilmestyi? Spafnasko noin mukaan? Miten niitä noin paljon tuli yhtäkkiä? Se on juossut tuolta koko ajan tuolta suunnalta, niin tähän tuli jossut lähemmäs koko ajan. Ja ne yhtäkkiä sinne ilmestynyt. Onko mä lähellekään niitä? Joo, kyllä siinä kuoli. Oho, mulla ei oo ku yks kuti enää. What make it count. Vittu tää on helme. Toivottomissa tilanteissa tää peli just ihan helmeitä. Helme... Mä hedutin, mut ei kuo. Tää on helmeintä paskaa ikinä. Ei mulla on 6 kutia pistoolissa enää. Olikohan toi alhaalla jotain? Haluatko sä vielä niputella niitä vähän aikaa? Mä voin suojata sua, mutta onko sulla jotain ajatuksia tästä, mitä me tehdään? Just sieltä autolta, mikä täällä talon takana on. Ei saatana! Se oli se konekiväärimies, joka siinä lähellä oli maastanut. Tässä sulla on näköjään sulla... loputtomat revivet. En usko, että on, mutta... Ehkä toi on viimeinen, mikä meillä on. Siis miksi te otti sinkoa esille äsken? Onko sulla edes sinko? Eihän sulla sitten tänne sinko. Ulos. Täältä. Mulla ei oo sinkoa. Joo, ei pitäis olla, niin mitenkäs se ottaa sinkoa esille. Te otti sinkoa animaatiolla äsken. Vittu, millä me päästään muuten tuonne ulos asti? Eikös täällä oo se toi, tää silta just? Nyt varovasti tästä. Jos mä näen vihollista, niin se saat ampua. Tossa on vihollinen. Missä se on tossa? Tästä wow. Pitää melkein mennä alas mun mielestä. Siinä toinen vihollinen. Voitan... Mä tunnen sun tähtäimestä, että sä osut muhun ja... Tässä tää päättyy tää kärsimysvideosta viimein. Siellä vitusti niitä vihollisia. Ei mulla tästä kyllä mennä saa mihinkin. Ei vittu. Teekö mieli vaan juosta tuolta ikkunan läpi? Hei, tiedätkö, meidän on pakko mennä pois täältä. Ne on puhunut ikkunoitten läpi meidät. Tuu tänne. Alas. Nyt vaan sprintillä koko ajan. Vasen siitä. Alas.
alas. Onks tässä ammuksia? Löytyyks tässä trukista ammuksia? Joo, ei se kyllä sano mitään. Virsta idea kannattaa riarmata vähän. Se on ainakin hyvä, että saatiin jotain. Jotain iloa tostakin käynnistä. Hei, tästä mä saan aseen. Tuo ajat tuota oikeeta puolta mulle. Okei. Okay. Nyt mä otan vaan AK:n enkä mieti mitään. Sitten RPG kylkeen ja... Lopus. Ammo on ainakin tässä reippaasti. Mut mulla ei oikein mahu, kun mulla ei jota... Mikä tää Alisepäk? Mikä on Alisepäk? Mä en tiedä. Se on ilmeisesti joku keissi, mihin saa ammua vitusti. Mä kerään nää kaikki lippaat itselleni. Nyt ei oo mihinkään kiire. Nyt mä sain vittu jotain 14 lipasta vittu. Nyt ei oo mihinkään kiire. Jos ei vihollista tule. Okei, mä vittuu. Tuu pois! Mennäänkö me takas sinne torniin vai lähdetäänkö me menee? Up to you. Sä päätät, sähän se pomuu tässä, sä oot Joseph. Siinä on se riski, että me kuollaan, mutta vittu, takas sinne torniin. No kaikessa on riski, että me kuollaan. Ei tässä oikein ole riskitöntä tilannetta ollenkaan. Tää lakas. Oikeelle. Kovempaa. Miks sä oot noin hidas? Chele! 100 metru! Bravo! Maahan. Kontakt zrokovi. Ei meitä yhtään ammuta onnes. Kontakt. Tuoviek. Tukee ei mitään kiikaria, sehän tässä vituttaa. On sulla binokulärit. Niin mut siis tässä aseessa. Ei mitään optiksia. Turvallinen suunta edellä. Kontakt zrokowy. 100 metrów. Bravo. Reloading. Ei ne on mennyt noiden talojen läpi ilmeisesti noin vuoteni. Vaikka ne onkin tollasia hökkeleitä. Ooo, liiaa! Ei kai ne mennyt. Hei, muuhun ammuta. Ykryto ruuh. Tuoviek. Puu kilometra. Azimut 150. Täällä joku heitti saavun täällä ton talon takana. Mihinkä mä tähtäilen. Joo, menee. Tuo jossain tuo puitten luona. Kontakt. Mistä? Kontakt. Jossa ihan vieressä. Joo. Joo. Ei pysty ampuun tosta. Ihan turha mennä kurkistelemaan. On pääsen ollessa. Mitä tää on ihan vitu ihmeä? Eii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 i
Se on paha ku... No mä napsin niitä ainakin kolme, mutta niitä on niin paljon siellä vielä. 68 fragia combined. Mäkin on silleen semi-turhia fragia ehkä. Ei ne sinänsä tehtävää edistä mihinkään, mutta... Saadaan vaan sitten myöhemmin rauhassa etsiä. Taisin saada yhden äsken. Jos tapetaan noin kaikki, niin sittenhän saadaan rauhassa olla myöhemmin. Mä oon ihan kuset housussa täällä. Vähintään polvella oot aina kun lataa. Vittu kun nää ampuu. Muu osu. En kuollu. Mä saisin väistää. Mun osu kans. Mut en kuollu. Tää on vähän huono ase tää AK, se on pakko sanoa. Mä en pysty hiilaa itteen. Mulla on kauhean health packia. Sieltä alhaaltahan saa jos on. Jos ei oo. Tuo on ihan kaukana. Suunnassa 160, sieltä meitä ammutaan. Joo mä näen. Kuka ei täällä pysty ampuun noin kauas, tähän paskaa se.
Mä osun vittu kehenkään. No, nyt mä hiilaan itteni. Mä menen tää talon sisälle. Mua osu taas. 3 kutia ei osunut. Aika tarkkoja tuolla. Olis buffnari sinne. Siis ne on kaikki 0.2 killillä. Ei 20%. En yhtään tiedä miten tää luoti niinku tippuu. Se häirittää tässä. Jostain osu taas mun. Joo, se ampuu, ne ampuu sieltä just sua. Ja se on traceri, että näkis. Mä yritän full autolla vielä yhden sarjan. En saa ketään vittuilla. Kritosnaipera, 400 metrov. Kritosnaipera. Ne kritosnaiperat on erityisen pahoja. Mulla on vaan sellanen arvio. Se kyllä, kyllä ton Aakon kanssa se Joseph näyttää asialliselta. Näyttää ihan vitun Terolta. Pitää odottaa, että tulee lähemmäs. Tähän ihan vitun intensiivistä menoa tällä hetkellä. Toinen ei saa mitä tapettaa, nyt mitä turkeita sotilaita. No no. Nyt kuolla. Miten me en? Mitenkä, siis, musta tuntuu, että en mä saa ketään fragattua, mutta silti mun fragit nousee koko ajan. Ihan outoa. Miten sitä nyt uudellakin välillä osuu? Sokaleja, eikö siis? Sanami! Vittu mitä ammutaan? Ei kiva. Tää on just ihan vitu helppo. Täällä on oja. Miks meidän vittu kahdestaan vallata kokonainen kaupunki, hää? Tää on Forest-terroristinen on sitten. Eiks se oo sitä klassista? Just sellaista niinku fastpointista meno. Päästään oikein kunnolla fastpointin tunnelmiin. Mitä ei osu mihinkään tänne? Ei, mistä se mukaan ampumut? Mä en kyllä nähny mistä se ampumut. Olet kyllä suht keskellä tai aika outoa. Tässä bugit, tai sit seistä varpaillas. Joo, varmaan. Montako niitä nyt voi olla? Ne on 85... Tässä kohdassa koko ajan vaan, mistä ne ei äskenkään osunut sulle. Joo. Hyvä idea. Se me tehdään. Kun niitä parveideja tuo ihan vieläkin ihan vitusti. Tää on ihan loputun taistelu, mitä meillä on menossa. Ja musta tuntuu, että ne spafnaa koko ajan. Ei niitä spafnaa lisää loputtomasti, mutta... Mutta kyllä niitä nyt aika paljon kuitenkin on meillä käsiteltävä. Mennään ketään.
Niin yhtään tiedä mihin se osuu tää AK. Mä en yhtään tottunut tähän aseeseen. Mä vieläkään tiedän missä se hit pointti on. Osuks suu? Osu kerran. Kuulosti vähän sieltä. Heduun osuvi. Onneks oli T-pipo päässä. Voi sun ottaa sitä triggeriä viin, että jos tappaa noin kaikki, niin sitten tulee tankit vielä. Lopuksi. Loppuhuipennyksena. Ne on, että koko meidän armeija on tapettu, lähettäkää tankita. Vitu homo, kun lähtee karkkuun, ja mä oikeesti ammuin sitä varmaan 8 kertaa hedu. Sulla on paljon ammuksia. En osaa sanoa. Muosu taas. Vittu meitä ammuta. Koko talo tärisee. Ihmettä on vielä kuollut. Onks mun hyvät suojukset? Mulla on... Muosu taas. Mulla on 6 lipasta, mutta ne ei oo kaikki täysiä. Elikkä mä olettaisin... Ehkä hyvä, että tulee jotain 50-60 ammusta. Nyt on glitch-peli. Tuliks tää seläkään? Mä oon tossa selässä ollut koko ajan ryhmä. Onko? Oon. Mä oon tappanut sitä ihan vitun muuta. No tuollakin on. Sain se. Fukti se ei fuck mun osu. Ei vittu! Mä olin perääntynyt sen talon sisälle ja sitten mä kuolin. Missä sä, et sä talon sisällä, sä oot täällä talon ulkopuolella. Mä olin siis sisälle mennyt, se lennähti sieltä vaan pihalle. Ai joo, okei. Okay. Harmi etten nähnyt, se kuulostaa aika näyttävältä. Nyt alkaa ammuskiltä käymään oikeesti vähin. No, kaikki mun jäljellä on tullut vajaita vittu. Ilmatorjuntaa. Se on ilmatorjuntaa granaatteja. Alemmas suun eteen. Just se tai hetki, jolla ei saisi tyhjäksi mennä lipas, niin se meni. Meni. Taas muu osu. Vittu, miten mun voi olla hengissä vielä? Eiku niin sä hiilasit mut just. Oikeesti käy ihan pitun vähän jo ammuksia. Musta tuntuu, että tää AK ei oikeesti osu mihinkään. Voidaan tuosta takapihalta hakea kohta jotain aseita. Täällä oja! Missä on sellainen? Missä? Pystytkö sä laskemaan paljon sulla ammuksia? Eh. Mutta mä voin kertoa, että ei oo paljon. Ei se haittaa. Mulla on 90 kutia vissiin.
Mulla on toka vika lipas nyt, ei kun kolmanneksi vika, mulla on ehkä 9 ammusta jäljellä. Sanotaan 8. Pitäisikö sun säästää vähän ennen kuin sä lähdet hakee lisää? Mulla on nyt 2 lipasta, 3 jäljellä tässä tämänhetkisessä. Paljonko mulla on ammuksia? Mulla on 14 plus. 2 jäljellä tässä lippaassa. Mullakin on ihan vähissä ammuksia. Mä oon vissiin tota takapihalta hoidellu jo kaikki. Onnekseni. Vai olenko? Joku osu mun. Ei vittu ollu puhuttu ammukset. 6 kutia enää. Meidän pakko mennä rearmaamaan sieltä alhaalta. 4 plus 6. Tuksaa, mennään. Joo, mennään. Ei oo mitään vaihtoehtoja. Tuolas, me alas. Contact. Jones. Contact. Mistä vasen. Mä ammutti. Holy shit. Niitä on siellä lähellä. Mut ei hätää, sinne siis sun on hoidettava ne lähellä olevat ensin. Ennen kuin yrität tulla tänne. Onks sä missä? Mä jäin siihen kai, siinä just siinä. Näetkö sä mua? Sä just juoksit muuhun. Mut jos mä hiilaan sut vaan. Anna mennä. Jos mä vaan hiilaan. Glitchil. No kyllä sen pitäis hiilaantua, vaikka sä kuolisit sen hiilaamisen aikana. Mulla ei ollu healthpackkejä. Niin voi helvetti. 111 fräkiä, onks tää ennätys armassa meille? Meidän peleissä. Miksi täällä autossa on enää healthpackkejä? No loppuko ne kaikki muka jo? Kyllä. No voi vittu. Hyvästi julma maailma. Mulla loppuu ammukset. Mun tuottaa munaseeni. Tänne tuli porukka, mulla ei oo yhtään ammusta. Me odotetaan sprinti. Ei pysty. Tossa oli... Tässä tuli kai ihan legendaarinen taistelu, mutta... Ei tää niinku tätä tehtävää edistänyt. Ois pitänyt ehkä ottaa sulta joo se ase. Sulla olisi ollut muutama ammus vielä. Miksi mä panikoin? Mulla oli vissiin 4 ammusta. Mulla oli 4 ammusta ehkä. Mulla oli ehkä 4 ammusta. Ei sillä... Niin, olisiko se sitten... Se olisi saattanut just riittää, että mä olisin voinut rearmata, koska siinä talon vieressä oli yksi. Eikö vittu? Eikö mä lähdin sprinttaan sinne toiseen suuntaan, kun siellä ovelle kuoli se yksi tyyppi? En mä tiedä. Mulla ei enää aivot toiminut kai sit. En mä tiedä. Mä olin jotenkin päättänyt jo pään sisällä, että mä haen sieltä kaupan. Tänne tulee ihan vitusti vihollisia vielä tänne alueelle. Just ne alkaa parveilee. Mulla harmittaa, kun multa loppuu sitä ykkösaseesta, niin aikaisia ammukset. Mulla meni tarkkuus siis oikeesti ihan vitusti. Tässä on 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ainakin yksi, okei, tuolla tulee lisää vielä. 16 vihollista, 18 vihollista. Yli 20 vihollista tässä ihan lähialueellakin vielä. Ja vielä lisää tulee täältä.